Morjes! Näyttää siltä, että saatiin ihan oikea talvi tällä kertaa ja mulla onkin heti mielessä pari hiihtoreissua, mitä lähdetään tästä sitten toteuttamaan, mutta ensin pitäisi käydä noin mun talvivaelluskamat läpi ja nämä mun suksen siteet vaatii ensinnäkin vähän fiksaamista, että siinä on pieni huoltoprojekti, hoidetaan se kuntoon ja sitten käydään muutenkin noita talvikamppeita läpi ja puhutaan vähän, että mitä hyvää ja huonoa niissä on ja sen tyyppistä juttua. Katsotaan! No niin, elikkäs tässä oikean jalan suksessa toi siteen kiinnitys löystyy jatkuvasti ja mä oon 1000 kertaa ruuvannut noin ruuvit takas kireelle. Ja kun tää on puusuksi, vaikka siinä on muovikovike täällä, mutta tää on puusuksi, niin se ei missään nimessä kestä sitä jatkuvaa kiristelyä kauaa, että toi täytyy nyt saada niinku hallintaan toi tilanne. Ja mä liimaan noin ruuvit oikein semmosella kunnon 2-komponenttiliimalla kiinni. Toivottavasti tulee vielä hyvä, ettei se puu ole liikaa siellä muussaantunut siitä ruuvailemisesta. Mä varmaan käytän oikealla jalalla niin paljon enemmän voimaa, koska tässä vasemman jalan suksessa sitä ongelmaa ei ole. Tää on pysynyt tiukasti kiinni, mutta mä liimaan nääkin nyt tietysti samalla sitten tässä, niin saa sen ongelman toivottavasti sitten kertaheitolla pois päiväjärjestyksestä. Tämmöisellä epoksitökötillä vedetään ruuvit kiinni, niin jospa ne alkaisi sitten pysymään paremmin. Noi mun suksethan on tommoset Peltosen Metsästep sukset, eli täällä on siis tämmönen suomupohja pätkä täällä niin kuin jalan alapuolella tossa ja muuten sitten ihan tommonen sliksi toi suksi, niin oon kyllä tykännyt ja nämä on 230 senttiä pitkät ja se idea siinä on se, että niitä pystyy vielä niin kuin kuljettamaan vähän helpommin, että ne on tietysti sitä kantavammat, mitä pidemmät ne on, mutta nämä on semmoiset, että ne mahtuu just niin kuin henkilöautoon sisälle, että mun ei kannata semmosia ostaa, mitä mä en pysty kunnolla kuljettamaan, koska en asu missään ihan niin korvessa, että pääsis suoraan talon kulmalta johonkin kunnon hiihtoreissuille, että ne sukset täytyy käytännössä aina niin kuin kuljettaa ensin johonkin. Noin. Toivottavasti toi nyt riittäisi toimenpiteeksi ja ruuvit pysyisi kiinni, että tosi ikävää, jos jossain erämaataipaleella siellä alkaa joku väline prakaamaan, että siellä ei kaipaa mitään ylimääräistä kauheasti. Pikkujuttu hoidettavaksi, mutta iso asia sitten siellä maastossa, että pysyykö ruuvit kiinni vai ei. Mut joo, mä oon tykännyt näistä suksista kovasti ja ei mulla kyllä muunlaisia metsäsuksia ole koskaan ollut, että en osaa verrata muunlaisiin, mutta en osaa myöskään kaivata näihin lisää mitään, mitä näissä ei niin kuin ominaisuuksia jo olisi. Ja mä en käytä mitään nousukarvoja. Vaellushiihtäjäthän yleensä käyttää nousukarvoja, joko semmosia niin kuin puolikkaaksi leikattuja tai sitten täysleveitä. Ja niillä saadaan täydellinen pito, mutta menetetään sitä luistoa tosi paljon. Ja mä en henkilökohtaisesti siihen suostu, että suksien hienointa ominaisuutta heikennetään. Että mä mieluummin lisäisin sitä luistoa, mutta en mä ole sitten lähtenyt millään voiteilla sitä hakemaan, että nämä on aika hyvät yleissukset ollut mun mielestä ja on tykännyt näistä tämmöisenään. Nousukarvoissahan on tietenkin se hyvä puoli, että sit kun ne kyllästetään sillä hoitoaineella, niin se on myös tehokas jäänesto, että sit ei tartu nuoskalumi niin herkästi suksiin lainkaan. Ja näissähän se ongelma sitten taas on, että kun on se nollakeli, niin lumi tuppaa tarttumaan tähän suomukuvioon. Ja mulla onkin nyt sitten tämmönen jäänesto
suihke sitä varten, että jos semmonen keli sattuu tässä nyt tulemaan, niin tämän pitäisi auttaa sitten siihen. Vanhanniksihän on se, että laitetaan sitten kynttilää, levitetään suksen pohjaan kynttilää, niin sen pitäisi myöskin auttaa, mutta sitä en ole koskaan myöskään kokeillut. Kauhea pöly tässä mun talvimakuupussin säilytyspussin päällä. Mulla on tää tämmönen Cumulus Exquisite 1200 järeä talvimakuupussi, komforttiraja -32. Tää on valtava määrä untuaa tässä. Tosi lämmin kyllä. Ja tää on vielä niin kun ollut tosi vähällä käytöllä, että tää on tosi lämmin vielä. Että mä oon huomannut noissa mun muissa, että 2 muussa makuupussissa, kun ne on ollut sen 5 vuotta vaikka 6 vuotta käytössä, niin niistä alkaa kyllä vähän se lämmön eristys niin kuin vähentyä, että olen huomannut kyllä selkeästi. Mutta tää on ihan vielä niin kuin uuden veroinen. Tää on pari talvea mulla vissiin ollut, mutta ei ole ollut kauheasti reissussa mukana. 2 vaiko 3 Lapin reissulla tää on ollut. Tää on tosi kompakti, ei ole yhtään ylimääräistä tilaa kyllä täällä. Lämpö pysyy paremmin vastaavasti sitten. Ei ole ylimääräistä ilmaa lämmitettävänä. No täällä nurkassa mun ahkioni odottaa tosi toimiin pääsyä. Tähän on tää Fjällbulkenin pienin malli, tää on vaan 118 senttiä pitkä tämä ahkio ja yleensä hiihtovaeltajat ei käytä näin pientä ahkiota, mutta tämänkin tilavuus on kuitenkin 185 litraa, että siinä on tosi paljon tilavuutta ja mä oon saanut ihan heittämällä siihen niin kuin viikon reissun kamppeet mahtumaan ja saisin paljon pidemmänkin reissun kammat menemään siihen, että en ole itse kokenut sitä ongelmana. Ja siis se pointti siinä pienuudessa on se, että kun on 118, niin mä pystyn sitä vielä niin kuin kantamaan päistä kiinni ottamalla. Sitten tuolla kun mä kuljen junalla ja bussilla Lappiinkin, niin se täytyy olla semmoinen helposti liikuteltava. Mun ei kerta kaikkiaan ole mitään järkeä ostaa semmoisia valtavia kamoja, mitä mä en sit pysty tuolla niinku järkevästi liikuttelemaan. Että, mä pakkaan siis sillä lailla, että mä laitan ahkioon ainoastaan jotakin kevyttä, vaikkapa makuupussin pelkästään, ja sitten kaikki muut kamat mä pakkaan reppuun. Ja sitten mä liikun tuolla sillä, että mulla on repussa ruuat ja kaikki painavat kamppeet. Sitten mulla on melkein tyhjä ahkio toisessa kainalossa ja sukset ja sauvat toisessa kainalossa ja sillä lailla mä pystyn ihan omatoimisesti tuolla sitten kulkemaan kaikkien kamojen kanssa. Toi on ainoa ahkio, mitä mulla on koskaan ollut ja mä oon saanut hyvää kokemusta sen kanssa tuolla hiihdellessä. Ja toi pitää kaikenlaista niin kuin nitinää ja vikinää ja se voi käydä vähän rasittavaksi pidemmän päälle, mutta en mä mitään muuta vikaa siitä on löytänyt missään vaiheessa, että toi pysyy pystyssäkin tosi hyvin, että monet ristiaisa-ahkiot kaatuu tosi helposti verrattuna tohon, että toi vaatii todella pahan paikan ennen kuin ton saa kaatumaan siellä. Toi nyt on vaan tommonen niin kuin moderni härpäke, että mä oon päättänyt, että mä teen jossain vaiheessa itse ahkion ja toivottavasti se onnistuu riittävän hyvin, että se voisi korvata ton sitten. Ja en mä välttämättä tarvitse niin kaikkia moderneja ominaisuuksia, että joku semmonen perinteisempi sopii mulle paremmin, mutta en mä ole tosiaan vielä edes aloittanut semmoisen tekemistä, että täytyy katsoa sitten missä vaiheessa semmoinen projekti voisi alkaa. No mulla on nykyään tämmönen lämpöhaalari. Tää on tämmönen joku hyljen lämpöhaalari. Viime talvena ostin. Etenkin tonne Lappiin kun lähtee talvella, niin kyllä mä varaudun aina -30 ja -40 asteen pakkasiin sinne mennessä, että ei niihin sääennusteisiin voi sokeasti luottaa. Ne on välillä ihan lottokoneesta vedettyjä ja
ne voi vaihdella paikallisesti tosi paljon ne lämpötilat ja olisi tosi ikävää, että siellä yhtäkkiä romahtaakin se lämpötila ja sitten ei ole varautunut yhtään siihen, että lämpöhaalarin ajatus on tietenkin se, että se on tarpeeksi iso, jotta sen voi vetää kaiken muun vaatetuksen päälle ja saada siitä sitten tosi paljon lisälämpöä. Ja mä oon ollut tähän kyllä tyytyväinen, tämä on tosi lämmin haalari. Ja täällä on niinku henkselit sisäpuolella, että se kantaa tuosta vyötärön korkeudelta sitten haalarin painoa myöskin, mutta on aika painava kumminkin, ettei se koko haalarin paino niinku tavallaan roiku sillä lailla hartioista alaspäin, vaan että henkselit myös kantaa täältä vyötärön korkeudelta sitten taskut voisi olla kyllä paremmat tässä ja etenkin isommat, mutta kyllä näiden kanssakin on pärjännyt ihan hyvin. No mun mielestä talvivaelluksella pitää olla hyvät työkalut mukana, etenkin yksin kulkijalla, että jos kumminkin sattuu tuolla jossain syrjäseudulla sillä lailla, että teet jonkun virhearvioinnin ja vaikka joku jää pettää ja kastut vähän kovemmassa pakkasessa tuolla, niin se on totinen paikka ja siinä pitäisi pystyä jotakin järkevää sitten tekemään. Ja tämmöisellä niin kuin pienelläkin kirveellä ja taittosahalla tekee tosi paljon, jos joku semmoinen tilanne tulisi. Muutenkin näitä tietysti tulee käytettyä, mutta mä henkilökohtaisesti ajattelen sitä etenkin sen kautta, että jos tulee joku totinen paikka niin sanotusti, niin tämmöisellä vähän isommalla taittosahalla esimerkiksi tällä sahaa semmoista reiden vahvusta puuta vielä tosi tehokkaasti, että jos vaikka jotain pystykeloa pitää saada nopeasti nuotioon kaadettua ja kunnollista lämpöä aikaiseksi, niin näillä välineillä se kyllä onnistuu aika helpostikin. Siitä ei ole ihan kauheasti aikaa, kun joku vaeltaja sai ansiomitalin siitä, että se järjesti apua 2 kylmettyneelle melojalle, joiden kanootti oli kaatunut joessa. Ja se oli jotain, niin kuin, oliko se kevättä vai syksyä, mutta niin kuin tämmöisten kylmien vesien aikaan kuitenkin. Ja tämä 3. kaveri oli kuullut niiden avunhuudot sitten joelta ja lähtenyt selvittämään, että mikä meininki. Ja löysi sieltä rannalta sitten 2 semmoista puolitiedotonta ihmistä, jotka ei oikein osaa niin kuin ruveta toimimaan, että aivot ei niin kuin toimi normaalisti. Ja se järjesti ne nuotion viereen lämpimään ja lähti tunturin päältä soittamaan apua niille ja ne ihmiset saatiin sieltä ehjänä pois sitten. Että tosi hienosti toimittu ja toivottavasti itsekin pystyisi yhtä fiksusti toimimaan sitten, että jos semmoinen harmillinen tapahtuma joskus eteen sattuisi tai itselle sattuisi jotakin sen tapasta. No mitä suunnistamiseen tulee, niin mä oon aika lailla lopettanut GPS:n käytön suurimmaksi osaksi, että tykkään suunnistaa paperikartalla ja kompassilla ja tietysti monessa paikassa jo ihan ulkomuististakin, kun mä oon käynyt aika monessa retkikohteessa, mutta nytkin kun lähdetään sinne Lappiin hiihtelemään tässä lähiaikoina ja siellä päivät on lyhyitä, pitää pimeässäkin todennäköisesti kulkee, sitten joku lumimyräkkä voi peittää näkyvyyden yhtäkkiä ja tämmöisiä, niin kyllä mä otan kepsin sinne mukaan ja niin kun, sitä ei ole pakko käyttää koko aikaa, jos on semmoinen itsevarma olo, että muutenkin pärjää, että se on mun mielestä semmoinen vähän niin kuin yleisesti väärin ymmärretty asia näistä, että jos sulla on mukana kepsi, että sun pitäisi jotenkin koko ajan tuijottaa sitä ruutua. Että jos ei sitä tarvitse, niin laittaa sen pois ja jos sitä tarvii, niin sitten se on käytettävissä ja näin. Tätä ei ole nyt melkein vuoteen käynnistetty edes tätä laitetta, niin mä kytken tämän koneeseen ja katson, että pitääkö ohjelmisto päivittää, kartta päivittää ja tämmöistä. Ja otan vanhat tallennukset sieltä pois ja lisään uusia jotain paikkoja sinne, autiotupia ja tämmöisiä, mistä voi olla mahdollisesti hyötyä sitten tuolla reissun päällä. Joo, tämän tyyppisiä juttuja. Nyt mulla ei olekaan mitään semmoista valmista ruokaideaa niin kuin tulevaa talvivaellusta ajatellen esimerkiksi, mutta ahkioreissuilla on onneksi se hyvä puoli, että se paino ei ole niin justiinsa, kun se ei ole polvien päällä kaikki, että voi olla vaikka säilykkeenä tai pakasteena ruuat mukana, ei ole niin tarkkaa sen kanssa. Tai sitten vaan menee perinteisellä kuivajauhelihameiningillä, täytyy nyt katsella. Ruokatermarihan on varsin pätevä kapistus talvivaelluksella. Mulla ei semmoista itse asiassa ole, mutta onhan se näppärää, että on se yksi lämmin ateria aina valmiina mukana siellä. Ja voi olla, että hankin semmoisen termarin tässä. Mitään muuta hankintoja ei varsinaisesti nyt pitäisi tarvita kyllä tässä talven reissuja varten. Naskalit on vaiheessa tässä, ne on tarkoitus tehdä itse. Mulla on pari tämmöistä pitkää puuruuvia tässä ja harjan varresta pätkä, sit ruuvi siitä läpi sillä lailla, että tuommoinen joku 1,5 senttiä jäisi ruuvin kärkeen näkyviin ja sitten narulla ne yhteen, niin siinä olisi naskalit. Tämmöinen prokkis on tässä menossa. Lumen sulattamista varten on hyvä olla joku vähän isompi
kattila. Mä pyrin aina löytämään veden niin kuin juoksevana, mutta jos ei sitä vaan kerta kaikkiaan löydy, niin sitten joutuu harrastamaan sitä tympeätä lumen sulattamista. Majoten mulla on tietenkin toi kaminateltta ja sillä lailla. Keittimenä varmaan olisi kaasukeitin, sitten sitä kaasua joutuu lämmittämään makuupussin sisällä, jos on tosi kylmää, että se on vähän epäkätevää, mutta ei se nyt mikään kauhean iso juttu ole. Tämmöisiä talvireissuvalmisteluja. Katsotaan nyt sitten mihin ensimmäiseksi lähdetään. Tässä on vähän semmoisia pienempiä ja isompia suunnitelmia, niin siitä se talvikausi sitten käynnistyy. Mulla ei nyt muuta tällä kertaa. Kiitos mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!